Tämä on minun tarinani siitä, kuinka VitaePro toimii mulle. Olen Sirpa. Elän aktiivisia eläkeläispäiviä ja saan niistä paljon iloa. Eläkepäivistäni on tullut ihan omanlaisensa yhdistelmä rauhaa ja aktiivisuutta. Tykkään lukemisesta, liikkumisesta ja ennen kaikkea siitä, että voin tehdä töitä käsilläni. Ystäväni tietävät, että meiltä lähtiessä saa halutessaan vaikka villasukat mukaan. Tai vaikkapa maalauksen. Tämä on nyt sitten näyttelyn viimeinen täällä. Kävelyllä käyn lähes päivittäin. Treenaan salilla ja harrastan pilatesta. En ole mikään pitkien matkojen suorittaja. Tärkeintä minulle on, että liikkuminen tuntuu mukavalta ja kevyeltä. Polveni alkoivat vaivata jo vuosia sitten. Portaissa kulkeminen oli välillä hankalaa ja puutarhatyöt melkein lopetin kokonaan, kun kyykistely tuntui kurjalta. Olin kokeillut vaikka mitä, myös VitaeProta, mutta satunnainen käyttö ei ollut auttanut. Vuonna 2018 päätin aloittaa alusta ja tällä kertaa sitouduin ottamaan VitaePron joka päivä. Sen vaikutus ei tullut yhdessä yössä, mutta ajan kanssa huomasin selvän eron. Ja toista. Nyt polvet eivät ilmoittele olemassaolostaan jatkuvasti ja liikkuminen on taas mieleistä. VitaeProsta on tullut minulle osa arkea ja hyvinvointia. Kun keho toimii paremmin, myös mieli on kevyempi. Ja se, että voin yhä tehdä asioita, joita rakastan. Se toimii mulle.